No niin, tuli paketti postista. Katsotaanpas mitä näillä löytyy. Lämpökahvat. Ei tarvitse enää kärvistellä. DC-point. Tuossa on kiinke. Kyllä oleva. Porttaito säätörille, lämmitykselle ja tämmöiset kahvat. Tämä pienempi kahva tulee kytkin puolelle ja vähän isompi tulee kaasun puolelle. Johtopaketti. Täällä on vähän tarroja. On kätevä tämä porttatosäätö. Tuosta suoppuja sitten. Semmonen paketti.